kuskekkuja 4:stä 2 on myyntiin. Mennäänpä katsomaan, millainen Pihliksen koti löytyy kerrostalon ylimmästä kerroksesta. Tuu mukaan. Eteisestä aukeaa keittiö ja keittiössä on 2 puolella hyvin laskutilaa. Ruokailutila yhdistyy saumattomasti olohuoneeseen. Kuumaa kesää odotellessa tästä asunnosta löytyy luksusta, ilmalämpöpumppu. Olohuoneessa on tilaa viihtyä ja tämä asunto on pohjaratkaisultaan hyvin avara. Makuuhuoneessa on hyvin tilaa isolle sängylle ja halutessaan nurkkaan mahtuu myös työpiste. Ja vaatehuone. No joo, tännehän me laitettiin kuvausten ajaksi kaikki piiloon. Ylimmän kerroksen lasitetulta parvekkeelta on hienot näkymät. Pihlajanmäen ostari uudistuu ja omalta osaltaan tulee varmasti nostamaan alueen arvoa. Ostarin toiselta nurkalta löytyy sitten terveysasema. Pihlajanmäessä kaikki palvelut ovat hyvin lähellä ja uutta rakentuu koko ajan. Lidl tulee uuden kauppakeskuksen yhteyteen. Logistiikan kannalta Pihlajanmäki on mielestäni yksi parhaista Helsingin lähiöistä. Kuten listasta näkyy, busseilla on helppo liikkua joka suuntaan. Raidejokeri tulee parantamaan entisestä logistiikkaa. Ja autolla liikkuessa Lahdentie on aivan Pihlajanmäen vieressä. Ja vaikka Pihlajanmäki on intensiivinen elämän keskus, löytyy aivan vierestä koskematonta lähiluontoa. Täällä on hyvä nauttia luonnosta